Ja tästä laitetaan sitten niin tillojen kesken tämmöinen arvonta pystyy, eli kaikkien tillojen kesken arvottaa nämä kesätullon lipaat, jikejä, paris vintupeliitsiä, kirkojikejä, kaukkajikejä, suvuita jikejä, niin pari pussia ja kalastuslasit ja vielä viimeisenä niin Zander-setti, eniten myyty setti meillä. Tämä setti, koko paketti, niin arvottaa sitten kaikkien tilaajien kesken. Ja voittaja kerrotaan tuossa loppuviikosta sitten. Otetaanpa siitä Kela-tarjosta. Siinä on Shimano vetokelo ja tässä on 800 euron Kela. Alkuperäinen hinta, nyt se lähtee 60, miinus 60%. Sitten on penninkelaat lisätty sinne. Ne puuttuu netistä. Sitten on näitä apunkeloja vielä. Näitä löytyy laskurille ja ilmanlaskuria. Niissä on miinus 40%. Sitten perhosiimat, miinus 30%. Ja perhosiiman ostajalle laitetaan tuommoinen kaapan pielle. Sitten kaikille, jotka tilillä on perhosiima, niin tuommoinen Trickcast. Tuommoinen pystyy tuommoisia kahtamaan tuommoisia erikoisheittoja. Niin. Semmonen DVD tullut perhosiiman ostajalle. Sitten kaikkiin tillaksi niin on sama tarjous, eli vähintään kun 20 on tilannut, niin tullut flippa ja rapala, jonkunlainen vaappu random, sitten aina lakaattaa joku mukka. Ja nyt kun on kylmä, niin siitä sukkia, niin se on merinovilloa käytetty. Sitten löytyy näitä merinovilla kerrastoja. Kerrastoja, että ei tule kylmä, kun tuommoisen vettää alle, kun lähtee kalaan tai marjaan tai minnekä vaan. Sieltä löytyy sitten erikoistuotetta, löytyy erikoiskahvia ja kaikkea tämmöistä vähän niinku erikoisempaa, jopa lahjatavarata. Kaiken näköistä löytyy sieltä ohkalampusta lähti. Siinä on koiraharrastajalle niin tuosta Pinewoodin takkia. Siinä on lokerota, sinne saa jyviä, pantoja, hihnoja, mitä haluaa laittaakin. Niin semmonen Pinewoodin takki. Eikä unohdeta spintopeen pipoja. Pipoja kylmänä aikana. Vedetään tämmönen päähän, niin pysytään lämpimänä.